Moi kaikki! Tällä kanavalla näytän erilaisia kampaustutoriaaleja. Ennen kuin aloitetaan, olisi tosi kiva, jos kävisit tilaa mun kanavan ja tykkäät tästä videosta. Kiitos! Tervetuloa ja toivottavasti tykkäät siitä, mitä näet. Tällä videolla näytän, kuinka saat letitettyä itsellesi kolmiosaisen split letin. Letti näyttää siltä, kun siinä olisi kaksi lettiä päällekkäin, mutta todellisuudessa kyseessä on vain yksi letti. Tämä tekniikka on myös helppo ja se sopii myös aloittelijoille. Aloita harjaamalla hiukset hieman kosteiksi, jotta ne on helpompi letittää. Ota sitten pieni hiusosio ja jaa se kolmeen osaan. Kun sinulla on kolme osioa, jaa oikeanpuoleisin osio kahtia ja sen jälkeen vedä keskimmäinen osio näiden kahden osion välistä oikealle puolelle. Jaa seuraavaksi vasen osio kahtia ja vedä keskimmäinen osio vasemmalle. Jaa oikeanpuoleinen osio kahtia ja vedä taas keskimmäinen osio oikealle. Lisää hiuksia alakautta letin keskimmäiseen osioon. Jaa vasen osio kahtia. Vedä keskimmäinen osio vasemmalle ja lisää hiuksia alakautta keskelle. Jaa oikea osio kahtia, vedä keskimmäinen osio oikealle ja lisää hiuksia alakautta keskelle. Jaa sitten taas vasen osio kahtia, vedä keskimmäinen osio vasemmalle ja lisää hiuksia alakautta keskelle. Jaa oikea osio kahtia, vedä keskimmäinen osio oikealle ja lisää hiuksia alakautta keskelle. Jos haluat levittää tämän letin, se kannattaa tehdä hyvin pienissä osioissa. Letissä on selvästi päällimmäinen osio ja alempi osio. Levitä alempi osio, jotta koko letin kuviointi näkyy. Jatka sen jälkeen letittämistä tavallisesti. Jaa oikea osio, vedä keskimmäinen osio oikealle ja lisää hiuksia alakautta keskelle. Jaa sitten vasen osio kahtia, vedä keskimmäinen osio vasemmalle ja lisää hiuksia alakautta keskelle. Tästä letistä saa tehtyä kaksi hyvin erinäköistä versioa riippuen siitä, levitätkö letin vai et. Jos jätät letin levittämättä, siitä tulee laatikon muotoinen ja siinä on samanlainen kuviointi jokaisella sivulla. Jos taas levität letin, kuten tällä videolla teen, letistä tulee enemmän pinoletin näköinen, jolloin se näyttää pikemminkin siltä, kun kyseessä olisi kaksi erillistä lettiä, jotka on pinottu päällekkäin. Seuraavaksi näytän vielä letin perustekniikan ilman lisäyksiä. Tarvitset kolme osioa tähän lettiin. Aloita jakamalla vasemmanpuoleinen osio kahtia. Ja vedä sitten keskimmäinen osio vasemmalle. Ja seuraavaksi oikeanpuoleinen osio kahtia. Ja vedä keskimmäinen osio oikealle. Jaa vasemmanpuoleinen osio kahtia ja vedä keskimmäinen osio vasemmalle.
ja oikeanpuoleinen osio kahtia ja vedä keskimmäinen osio oikealle. Levitä letistä alempi puoli. Jatka sitten letittämistä ja vasen osio kahtia, vedä keskimmäinen osio vasemmalle. Ja oikeanpuoleinen osio kahtia, vedä keskimmäinen osio oikealle. Ja vasen osio kahtia, vedä keskimmäinen vasemmalle. Ja oikea osio kahtia, vedä keskimmäinen osio oikealle. Jatka tämän saman kuvion toistamista, kunnes letti on haluamasi mittainen. Ja täältä valmis letti sitten näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.